Huomenta arvon kanavani tilaajat ja muutkin. Ilmoitusluontoinen asia Analta. Boom, boom. Dieetti alkaa huomenna maanantaina. Meidän molemmilla. Voitko nyt olla hiljaa? Mä puhun tänne. 1.4. Myös vaimoni lähtee mukaan siihen, mutta lähtee ilmeisesti omalla noilla ruokajutuillaan, mitä hän on tilannut noita valmennuksia. Minä lähden ystäväni Aaro Helanderin matkaan. Hän on pätevä PT ja ottaa minusta eräänlaisen haasteen. Siitä ei sen enempää. Olen haaste, olen vanha mies. Ja kuulen nyt, että näette sitten, en tietysti voi ennen sanoa, kun dieetti on ohi, mutta näyttää siltä, että päästään 3 kuukaudessa nyt näistä rasvoista, mitkä on. Sanotaanko 22-23 otettiin pihdeillä. No semmoset köllykän 122,8 kilosen rasvat. No vois pahemmatkin olla. Vattaliaksi näkyy, plää plää plää. Jalat on erittäin kireässä kunnossa. Ne on aina. Kaikista pahimmat ongelmakohdat on toi perse ja alaselkä. Mutta niistäkään sitten tuo rintojen tuo sivustossa, niin sinne kerää sitä fläsää. On niin hyvä ohjelma, että kyllä se toimii. Ja laitetaan se toimimaan. Lähtökaloridieetti on 3 tonnia, niin ettei alussa ole heti nälkä. Te lähdetään heti soitellen että tiputetaan kalorit ihan vittu saatana alas ja sitten loppuaika, että mitä nyt tehdään vittu, kun jatkaa ihan näätynyt jo. Ei tässä enempää. Seurataan kuntoa tietyn väliajoin ja laitan niitä sitten tulemaan. Olette sitten mitä mieltä tahansa, mutta pyritään olemaan siellä 10 rasvoissa 3 kuukauden päästä, eli 1. päivä, koska se loppuu? Heinäkuuta. 1. päivä heinäkuuta 10 rasvoissa olisi niin sellainen tavoite. Se on aika tiukas kunnossa aina silloin. Ja sitten ne kisajutut on taas uusi vuosi, uusi kuosi ensi vuonna. Sitten lähdetään taas toiselle levelille. Mutta nyt näin. Ja Huomenta kaverit. Se oli vaimo se. Niin, ei tässä paljon muuta. Dieetti käynnistyy huomenna ja kovaa reenataan ja yritetään, että tulokset pysyy samana, ehkä vähän nouseekin jossain. Kato, meillä ei vittu tunneta mitään himmailua. Ei tässä muuta. Tsemppii kaverit. Moi.